Mitä Donnalle kävi siitä hypystä? No, sen jalka nyt on vähän huonossa kunnossa. No, ontuuko se? Juu. Piila, miten sul menee? Ihan hyvin. Okei. Mut mitä sille Julialle? Saiko se jonkun ratsastuskiellon? Tai jonkun? No se ei saanut mitään. Kun ei sitä edes nähty nyt sen jälkeen. Tänä sinä päivänä. Ei sitä niinku nähty. Okei. Mut Donnan jalkaan pitäisi vähän kylmätä, niin haluatteko te auttaa vaikka tuo veden? Joo. Mä voin ottaa Donnan tuolta karsinasta. Mut mitä me tehdään, kun se Julia ei vastaa viesteihin, niin kyllä niinku pitää sille sanoa, että se ei saa ratsastaa jotain. No en mä tiedä. No mut jos jäädään tänne tallille yöksi ja sit katsotaan, että mitä se tekee. Kyllä se varmaan jossain vaiheessa tulee katsomaan Fridaa. Joo, mä voin laittaa viestiä Emmille ja Ronille. Milloin se tulee, mä en jaksa odottaa. Nyt ihan kello olisi vielä 8, joten odotetaan nyt ainakin hetki. Te voitte vain mennä silittämään Kristoa, jos haluatte.